luvassa, aiheuttaa pelkoa katukuvassa ja saa siitä palkkaa. Ja kuunnelkaa tarkkaan, ei sua ihmisarvossa pidä sano katsoessa tän kansa kermaa. Miksi joku on tuulannut spermaa, raiskaa, pamputtaa, nöyryyttää, eli henkisesti satuttaa. Kun näkee, niin alkaa heti pätee. Ja mitä mä teen tän biisin? Jos hengen veisi, niille valtataa siirsi valtuutettuja meidän palvelijoita. Jos ei olla toisin ajattelijoita tai yhteiskunnassa arvolta noita. Mut eiköhän koita päivä, jolloin jengi hermostuu. Melakoima jopa innostuu, silloin valtavartioihin väkisikin koodistuu. Uusi uljas luonto paljastuu, kasvu valjastuu ja mätälevät paljastuu. Apina näkee, apina tekee, kava apina kontrolloi sua. Apina näkee, apina tekee, kahva apina kontrolloi sua. Kysy iteltäsi kuka luo sun utopia. Meillä ei oo tahto eikä ideologia. Tukipilarit ku Pisan tornit, johon ne on korni niinku purkapoppi. Vartijatkaa emme takas koppi. Astalo iske tahti boom, si boom. Elle talo juokse niinku Forrest Gump. Onko hyvä olla, onko meillä turvallista? Kaikki on epävarma, tarvit siitä todisteita. Apinoiden planeetalla kaikki on toisin. Herkkä on hermo ja liipaisin. Mieliala synkkä niinku krimisaduissa. 50 sävy harmat kuten Pasilan kaduilla. Uniformu laittaa umpisolmu, potkii katu ja sit alkaa tapahtua. Joten älä anna niiden kävellä vapaana. Vaadi inhimillisyyttä niinku ihmisillä on tapana. apina näkee, apina tekee, kahva apina kontrolloi sua. Apina näkee, apina tekee, kahva apina kontrolloi sua. G4S, turvatiimi, Securitas. Siinä on muutama, jotka kadun kulkee suusta sähättää ku kirrossana. ei saatana! Israeli oma Gestapo G4S väitteiden mukaan kiduttanut ja tappanut satoja. Noi hullut vartioimas tääl ostareita. Pumpattu lihapää, kansanvartija. Tää on noiden villilänsi ja joka kulmas vahtaamas. On kirjekurssi sheriffi, hei pidä pampu piilos. Lopeta töni mineen, toi kaasu ei auta ku kohtaa raivosa lauma. Silloin writeri hakkaamiset saatu vallan, tunne on vaan tunne muisto, enkä mä sun suojatyöhön puuttus muuten. Mut näkehän sen sun silmistä ja käytöksestä, et pitäis päästä pätkimään patukalla ihmistä. Tol kaverilla on ovensa rannan sosiaaliset kyvyt. Testosteroni ku teinipojilla, pistojakin pakarois ku piritori pokilla. Suomen joka kilometrille on jo oma vartija. Yksityisfirmat ottamas maa haltuun, katu kerralla. Natsi-Saksan tyyliin, joka talo vielä oma ilmiantaja.